sekuntia putosi mutta kyllä päällimmäisenä täytyy tuosta tuloksesta Matti nostaa voittaja Sami Jauhojärvi, koska ero maailmanmestari Matti Heikkiseen 43 sekuntia. Jauhojärvi on tuossa. Mitä me tuolla Musti Hiivosta? No, Musti kun on tehnyt monta kerää kettua, että ei sisällä kyllä tänne pystymään niin, vaikka me ollaan erotaan 17 sekuntia olla, niin Musti tasaisella valjalla, niin muiden myytyessä sitten niin säilytti tasossa ja otti tänään selvästi tänne viikkoa. Tänään sitten. Sano tuosta, että kroppa ei ole paalattu, niin minusta nyt lähdetään palautumaan. No ei, mulla kyllä. Miten sitten nähdään tästä eteenpäin sinne M-laattaa kohti, niin tuleeko vielä leiriä ja sitten otetaan? Rumpultikissa on tietysti kun perheellistä lähtiä, niin sitten me esillä ollaan. Se on selkeä suunnitelma. Askel kerrallaan, että pitää ensin palata vaiheessa. Se pitää muistaa, että tänäänkin pystyy hiittämään kuitenkin tuossa alkuvaiheessa. Sanotaan, että todella kovaa jopa. Tämä ei oikeastaan mistään muuta kiinnostaa. Haitko sinä rajoja, kun sinä olet kiinnostuksessa? No kyllä mä haen aina rajoja ja lähdin tänään kehittämään kovaa, mutta se ei kestä sitä kovaa vauhtia. Mennään omalle rajalle ja käydään sinne pikkusen jopa niin kovassa myynnistä suurkutussa pitää tehdä, niin se ei käsittele tällä hetkellä sitä kovaa. Nyt kun lähdet leirille ja sen jälkeen otepää, niin missä vaiheessa laskeudut sitten Lahteen? Varmaan avajaispäivänä, että lukeudet sitten omaa tuplaan ja keskittyä elottamaan kilpailijoista. Kiitos tästä Matti ja hyvittämään lehdestä muutamaa. Kiitoksia, kiitoksia. Tämä on Matti Heikkinen! Kolmasia pronssia. Kouvolan hiihtoseuraa edustava Ville Nousiainen. Ja samalla kun tuossa noita mitaleja jaetaan, niin pyydetään valmistautumaan tänne ohjelman lavalle tulemaan myös Perttu Hyvärinen, Kusti Kiittilä, Risto-Matti Hakola, Martti Ylhä, Matias Strandvall, Ari Luusua sekä Niko Koskela, jos olette lähellä, niin siirtykää pikkuhiljaa Esa Koivulainen tälle kärkikolmikolle ojentaa. Ja sitten heti näiden taulun jälkeen ruvetaan pyytämään tuohon lavalle tänään. Miesten 15 kilometrillä neljänneksi sijoittui Riistaveden urheilijoiden Perttu Hyvärinen. Viidenneksi hiihti tänään Oulun hiihtoseuraa edustava Kusti Kittilä. Kuudes Jämin jännettä edustava Risto-Matti Hakola. Seitsemäs Vuokatti Ski Team Kainuu Martti Ylhä. Kahdeksas IF Minkin edustava Matias Strandvall. Yhdeksäs Ounasvaaran hiihtoseura edustava Ari Luusua. Ja kymmenes Ilmajoen kisailijoiden Niko Koskela. Eikö toi sulle se? Onneksi tämä on